Hei kaikki ja tervetuloa kanavallemme. Tänään meillä on tarina, joka ravistelee arvojanne ja näyttää, kuinka yksi hetki voi muuttaa kaiken. Tämä ei ole pelkkä tarina selviytymisestä, vaan myös ihmisyydestä, anteeksiannosta ja siitä, kuinka todellinen valta ei ole statuksessa, vaan kunnioituksessa. Valmistautukaa matkaan, joka alkaa pienessä ravintolassa Helsingin Ullanlinnassa ja päättyy koko kaupungin muuttavaan päätökseen. Yö Kalles ravintolassa Ullanlinnassa sujui ilman suuria välikohtauksia. Mariana palveli edelleen tarkasti ja hillitysti, vaikka hän joutui jatkuvasti kuuntelemaan Riston pieniä ärsyttäviä huomautuksia. Katso, Olli, Risto kommentoi Marianan tarjoillessa jälkiruokaa. Tämän takia tulen aina tähän ravintolaan. Ruoka on poikkeuksellista, mutta palvelu... Hän teki laskelmoidun tauon katsoen Marianaa ylhäältä alas. Palvelu jättää toivomisen varaa, mutta sellaista Suomessa on, eikö? Pieniä puutteita, joihin on vain sopeuduttava. Mariana piti kasvonsa ilmeettöminä, vaikka tunsi veren kiehuvan suonissaan. Mies ei jättänyt yhtään tilaisuutta väheksyä häntä, ikään kuin toisten nöyryyttäminen olisi olennainen osa hänen persoonansa. Muuta herrat, hän kysyi kohteliaasti. Kahvia kaikille, Risto määräsi. Ja tuokaa myös konjakkia. Parasta, mitä teillä on. Heti, herra. Mariana kuuli Ollin kommentoivan moittivasti hänen poistuessaan. Sinun pitäisi kohdella lähimmäisiäsi paremmin, Risto. Se, miten puhumme ihmisille, kertoo paljon siitä, keitä olemme. Älä nyt, Olli. Olen niin herkkä, Risto vastasi pakotetulla naurulla. Hän on vain tarjoilija. Hän tuskin edes ymmärsi, mitä sanoin. Mariana otti syvään henkeä astuessaan keittiöön. 6 vuotta korkeakoulutusta, akateemiset kunnianosoitukset, 3 kielen sujuva hallinta ja Ristolle hän oli vain tarjoilija, joka ei kykene ymmärtämään hienostunutta keskustelua. Ironia oli melkein tuskallista. Oletko kunnossa? Kysyi Kalle, huomaten Marianan jännittyneen ilmeen. Ravintolan omistajalla oli aina 6. aisti, kun hänen työntekijänsä olivat paineen alla. Olen kyllä, Mariana valehteli, vain väsynyt. Kalle katsoi saliin Ristoa silmällä pitäen. Onko hän taas hankala? Ei mitään, mitä en voisi käsitellä, Mariana vakuutti valmistellen tarjotinta kahvin ja konjakin kanssa. Tiedät, että voit kutsua minut, jos hän menee liian pitkälle, eikö? Mikään raha ei oikeuta työntekijöideni epäkunnioitukseen. Mariana hymyili aidosti kiitollisena. Tiedän, Kalle, kiitos. Saliin palatessaan Mariana huomasi, että pöydän ilmapiiri oli muuttunut. Asiakirjoja oli levitetty ja Olli piti kynää kädessään ilmeisesti valmiina allekirjoittamaan jotain. Ristolla oli voitonriemuinen hymy, jonka Mariana tunsi hyvin. Se oli sama hymy, joka hänellä oli, kun hän lähti hänen toimistostaan pankissa 5 vuotta sitten, saaden hyväksytyn lainan, joka pelasti hänen yrityksensä. Herrat, kahvi ja konjakki, hän ilmoitti, aloittaen varovaisen tarjoilun. Erinomainen ajoitus, Risto kommentoi, ilmeisesti tyytyväinen. Tulit juuri oikeaan aikaan, jotta voimme nostaa maljan uudelle Tähtitornin mäki-asuinhanke-projektille. Olli ei ollut vielä allekirjoittanut, mutta hänen 2 kollegaansa hymyilivät jo innostuneina. Mariana tarjoili konjakin asianmukaisiin laseihin ja oli juuri aikeissa poistua, kun Risto pysäytti hänet. Jää hetkeksi, hän määräsi käskevästi. Haluan sinun todistavan hetken, kun solmimme 50 miljoonan euron sopimuksen. Mariana tunsi olonsa epämukavaksi, mutta nyökkäsi ammattimaisesti. Ei ollut tavallista, että tarjoilijoita pyydettiin jäämään tärkeiden liikehetkien ajaksi, mutta Risto selvästi halusi yleisön kunniansa hetkelle. Olli, ystävä, kaikki on kunnossa, Risto painosti, työntäen asiakirjoja sijoittajalle. Kuten näet, kaikki pyytämäsi takuut ovat siinä. Tontti on jo maksettu, ympäristöluvat hyväksytty, käytännössä riskitön. Olli oikoi silmälasejaan ja tutki paperit viimeisen kerran. Se on merkittävä investointi, Risto. Viimeksi kun luotin sinuun näin helposti, menetimme melkein kaiken. Eri ajat, Risto vastasi huonosti peitellyllä kärsimättömyydellä. Minun yritykseni on tänään kova kuin kallio. Kiitos pankille, joka uskoi sinuun, kun kukaan muu ei uskonut, Olli kommentoi, yhä epäröiden. Mariana nielaisi. Oli yhä vaikeampaa pysyä rauhallisena näiden menneisyyden viittausten edessä, jotka hän tunsi niin hyvin.
Allekirjoita jo, Olli, painosti yksi muista sijoittajista, kalju ja levoton mies. Tähtitornin mäki on nousussa oleva alue. Jos emme tule mukaan nyt, menetämme tilaisuuden. Olli lopulta antoi periksi. Huokaisulla hän allekirjoitti asiakirjat ja antoi kynän kollegoilleen, jotka allekirjoittivat nopeasti. Valmis, Risto huudahti riemuissaan. Olemme juuri tehneet historiaa, herrat. Tähtitorninmäki asuinhanke on kaikkein ylellisin ja innovatiivisin projekti Helsingissä. Hän nosti konjakkilasin maljaksi ja kaikki seurasivat perässä. Mariana pysyi liikkumattomana, pitäen tyhjää tarjotinta, hiljaisena todistajana tuolle hetkelle. Voit mennä nyt, Risto päästi hänet matkaan välinpitämättömällä eleellä maljan jälkeen. Tuo lasku! Ja varmista, että he laskivat oikein. Viimeksi jouduimme tekemään sen uudelleen, koska joku ei osannut laskea oikein. Kyllä, herra, Mariana vastasi mekaanisesti, poistuen hakemaan laskua. Kun hän palasi hetkeä myöhemmin, pöydän ilmapiiri oli muuttunut dramaattisesti. Risto oli euforinen, nauroi äänekkäästi ja puhui loputtomasti tulevista voitoista. Viini ja konjakki olivat selvästi vähentäneet hänen estojansa. Myös muut sijoittajat näyttivät rentoutuneemmilta, paitsi Olli, joka säilytti valppaan vakavuuden. Tässä on lasku, herra, Mariana sanoi, asettaen pienen hopeisen tarjottimen Riston viereen. Hän otti paperin ja tarkasteli sitä nopeasti. 66 000 euroa. Pikkuraha verrattuna miljooniin, joita juuri siirsimme, eikö herrat? Hän nauroi äänekkäästi, tyytyväisenä itseensä. Laita kortille. Mariana otti häneltä ojentaman mustan luottokortin ja kääntyi käsitelläkseen sen, mutta Risto pysäytti hänet uudelleen. Tiedätkö, Mariana, eikö vain? Hän nyökkäsi, yllättynyt siitä, että mies muisti hänen nimensä. Tiedätkö, Mariana, tarkkailen sinua aina tässä ravintolassa. Niin omistautunut, niin sitkeä. Onko se vaikea, eikö? Naisen kaltaisellesi palvella miehiä kuin me. Halveksiva sävy sai Marianan puristamaan korttia tiukasti sormiensa välissä. Se on vain työtäni, herra, no täsmälleen. Risto huudahti, aivan kuin hän olisi sanonut jotain syvällisen merkityksellistä. Se on sinun työsi, sinun paikkasi. Ja teet sen, no melkein hyvin. Hän nauroi omalle vitsilleen, kun Olli katsoi häntä moittivasti. Risto, nyt riittää, Olli varoitti hiljaisella äänellä. Neiti tekee vain työtään. Olen vain rehellinen, Risto vastasi, ääni hieman sekava alkoholista. On tärkeää, että hänenlaisensa ihmiset ymmärtävät roolinsa yhteiskunnassa. Kaikki eivät ole syntyneet menestykseen, jotkut on luotu palvelemaan menestyneitä. Mariana tunsi kasvonsa kuumottavan. 6 vuotta sitten tämä sama mies aneli hänen apuaan, melkein polvillaan hänen toimistossaan. Nyt hän kohteli häntä kuin hän olisi alempiarvoinen, ikään kuin hän olisi olemassa vain palvellakseen häntä. Käsittelen maksunne, hän sanoi hallitulla äänellä kääntyen jälleen. Silloin se tapahtui. Kääntyessään Mariana tunsi jotain märkää univormussaan. Hän katsoi alas ja näki tumman tahran leviävän hänen valkoisessa paidassaan. Risto oli tarkoituksellisesti kaatanut lasillisen punaviiniä hänen päälleen. Voi anteeksi, hän sanoi hymyillen, joka oli täysin ristiriidassa hänen sanojensa kanssa. Se oli vahinko. Koko ravintola näytti hiljentyneen. Kaikki lähellä olevat asiakkaat seurasivat tilannetta, vaivautuneina. Mariana pysyi liikkumattomana. Alkuperäinen shokki nopeasti korvautui suuttumuksella, joka uhkasi rikkoa vuosia kestäneen itsehillinnän. Katso, mitä teit, kömpelötyttö, Risto jatkoi, korottaen ääntään varmistaakseen, että kaikki kuulivat. Pilata minun italialainen puku olisi merkittävä vahinko. Onneksi minulla on nopeat refleksit. Olli näytti kuolleelta häpeästä. Risto, lopetasi. Se olit selvästi sinä, joka... Ei Olli, Risto keskeytti yhä hymyillen. Meidän on annettava opetus tässä. Katso, viini valuu lattialle. Sitä ei voida jättää näin. Raskas hiljaisuus laskeutui koko ravintolan ylle. Mariana näki Kallen lähestyvän nopeasti salin toiselta puolelta, mutta Risto oli nopeampi. Hän nousi hieman horjuen ja ojensi kankaisen lautasliinan Marjalle. Pyyhi se, hän käski, hänen hymynsä muuttunut nyt julmaksi irvistykseksi. Polvillasi, jotta et pahenna tilannetta. Mariana tunsi ajan pysähtyneen. Hän katsoi ojennettua lautasliinaa, Riston ylimielisiä kasvoja ja viinitahraa, joka levisi hänen univormussaan. 5 vuotta muistoja pyyhkäisi hänen mielessään hetkessä.
Valveilla vietetyt yöt hänen projektiensa analysoimiseksi, jännittynyt kokous pankin hallituksen kanssa, riski, jonka hän otti uskomalla johonkin, joka nyt nöyryytti häntä julkisesti. Olli nousi selvästi järkyttyneenä. Tämä on sietämätöntä, Risto. Pyydä heti anteeksi neidiltä. Miksi? Risto haastoi, pitäen edelleen lautasliinaa ojennettuna. Hänenlaisensa ihmisten on tiedettävä paikkansa. Se oli viimeinen pisara. Tuo lause, sanottuna niin halveksuvasti, rikkoi jotain Marianan sisällä. Vuosien koulutus, ammattimaisuus ja itsehillintä olivat hetkellisesti oikeudenmukaisuuden tarpeen edessä, jota ei voitu enää pidätellä. Kalle saapui pöydän luo juuri sillä hetkellä. Herra Risto, pyydän teitä istumaan ja rauhoittumaan. Mariana, mene vaihtamaan univormusi, minä hoidan tämän. Mutta Mariana ei liikkunut. Sen sijaan hän katsoi suoraan Riston silmiin, pelottomasti ilman alistumista. Ette todellakaan muista minua, eikö vain? Hän kysyi rauhallisuudella, joka oli ristiriidassa hänen sisäisen myrskynsä kanssa. Risto kurtisti kulmiaan, hämmentyneenä. Mistä sinä puhut? Olet vain tarjoilija täällä. En, Mariana vastasi, ottaen syvään henkeä. 5 vuotta sitten olin paljon enemmän kuin se. Seurannut hiljaisuus oli niin tiheä, että se tuntui käsin kosketeltavalta. Kaikki katseet olivat kiinnittyneet häneen, odottaen sanoja, jotka muuttaisivat tuon yön kulun ikuisesti. 5 vuotta sitten, Mariana jatkoi, hänen äänensä vahvistuen jokaisella sanalla. En ollut tarjoilija. Olin yritysasiakkuuspäällikkö Nordea-pankissa, 18. kerros, huone 8/7. Riston kasvot kalpistuivat näkyvästi. Hänen ylimielinen katseensa horjui, korvautuen hämmentyneellä ilmeellä, joka muuttui nopeasti tunnistamiseksi. Sinä, hän mutisi, pudottaen lautasliinan lattialle. Kyllä, herra Risto. Olin päällikkö, joka otti teidät vastaan, kun kaikki muut kieltäytyivät. Kun yrityksenne oli vararikon partaalla, melkein 2 miljoonan euron velalla, ja pankki oli päättänyt periä kaikki takuut. Koko ravintola oli täydellisessä hiljaisuudessa. Ei edes ruokailuvälineiden kilinää voitu kuulla. Jokainen asiakas, jokainen työntekijä oli kiinnittänyt katseensa kohtaukseen, joka oli käynnissä viinillä tahraantunut tarjoilija vastapäätä, voimakasta liikemiestä, joka näytti nyt nähneen aaveen. Mahdotonta, Risto mutisi peruuttaen askeleen. Päällikkö, joka tapasi minut, se olin minä, Mariana vahvisti tyynesti. Mariana Virtanen. Henkilö, joka vietti 3 yötä ilman unta analysoiden teidän projektejanne, kun kaikki muut analyytikot olivat jo luovuttaneet. Henkilö, joka puolusti teidän tapaustanne koko pankin hallituksen edessä. Olli, joka seurasi tilannetta kasvavalla mielenkiinnolla, puuttui asiaan. Mistä hän puhuu, Risto? Risto avasi suunsa, mutta ääntä ei tullut. Hän näytti menettäneen kyvyn puhua kokonaan. Herra Risto ei kertonut tätä osaa tarinasta, eikö? Mariana jatkoi, puhuen nyt Ollille ja muille sijoittajille, kun hän sanoo, että hänellä oli onnea pankin kanssa. Todellinen tilanne oli se, että työntekijä vaaransi oman ammatillisen maineensa pelastaakseen hänen yrityksensä. Kalle lähestyi Marianaa, asettaen käden varovasti hänen olkapäälleen. Mariana, sinun ei tarvitse tehdä tätä. Voit mennä vaihtamaan univormusi, minä hoidan tilanteen tässä. Mariana katsoi pomolleen kiitollisena. Kiitos Kalle, mutta mielestäni tämä tarina on kerrottava. Olen pitänyt sitä liian pitkään. Kääntyen Riston puoleen, joka pysyi lamaantuneena, hän jatkoi. Kun pankin hallitus oli aikeissa hylätä teidän velkojen uudelleenjärjestelypyyntönne viimeisen kerran, tiedättekö mitä tein, herra Risto? Hän teki heikon kielteisen liikkeen päällään, silmät pyöreinä, tarjouduin osittain takaamaan teidän lainanne. Kuiskauksia hämmästyksestä levisi ravintolassa. Takaaja, Olli toisti, oikaisten silmälasejaan ikään kuin se auttaisi häntä käsittelemään tietoa paremmin. Vaaransitko oman omaisuutesi hänen puolestaan? Täsi kyllä, Mariana vahvisti. Uskoin hänen projekteihinsa, kun kukaan muu ei uskonut. Panin urani ja taloudellisen tulevaisuuteni likoon, koska näin potentiaalia siellä, missä muut näkivät vain epäonnistumisen. Risto lopulta sai takaisin äänensä, vaikka se kuulosti heikolta ja etäiseltä. Minä? En tiennyt. Luulin, että se oli johtaja Järvinen,
Johtaja Järvinen allekirjoitti paperit vain siksi, että vakuutin hänet, Mariana keskeytti. Esitin yksityiskohtaiset analyysit, kassavirtaennusteet, kannattavuusselvitykset. Vietin viikkoja teidän projektejanne tutkien, uskoen, että niillä todella oli arvoa. Raskas hiljaisuus lankesi ympäristöön. Risto näytti vanhentuneen 10 vuotta viimeisten minuuttien aikana. Hänen ylimielinen asenteensa oli kadonnut kokonaan, korvautuen shokin ja häpeän ilmeellä. Miksi et koskaan sanonut mitään? Hän kysyi lopulta. Kaikki nämä vuodet. En halunnut tunnustusta, herra Risto. Tein työni rehellisesti ja uskoin teidän ideoihinne. Teidän yrityksenne menestys sen jälkeen oli teidän ja teidän tiiminne ansiota. Minä vain annoin teille tarvittavan tilaisuuden. Olli nousi, katsoen Ristoa ilmeellä, jossa sekoittui yllätys ja pettymys. Risto, onko tämä totta? Tämä nainen pelasti yrityksesi, etkä koskaan tunnustanut sitä. Risto näytti yhä epämukavammalta. Minä en todella tunnistanut häntä. Siitä on vuosia, hän oli erilainen eri hiuksilla toisessa yhteydessä. Yhteydellä ei ole väliä, Olli keskeytti päättäväisesti. Väliä on sillä, miten kohtelet ihmisiä. Miten juuri kohtelit jotakuta, joka ymmärrykseni mukaan oli ratkaiseva sille, että sinä olet tänään täällä solmimassa 50 miljoonan euron sopimuksen. 2 muuta sijoittajaa nousivat myös, selvästi vaivautuneina. Toinen heistä kaljumies pudisti päätään paheksuvasti. Näin emme tee bisnestä, Risto, näin emme kohtele ihmisiä. Mariana tunsi tunteiden aallon nousevan, nähdessään nuo voimakkaat miehet puolustamassa häntä, mutta hän säilytti rauhallisuutensa. Hän ei etsinyt kostoa tai nöyryytystä, vain tunnustusta ihmisyydestään. Herrat, olkaa hyvä, hän sanoi rauhallisesti. En aikonut häiritä teidän liiketoimintakokoustanne. En vain voinut enää hyväksyä, että minua kohdellaan alempiarvoisena, etenkään jonkun, joka tarvitsi yhtä paljon apua kuin minä jonain päivänä. Risto näytti lopulta heräävän shokkitilastaan. Hitaasti. Ikään kuin jokainen liike vaatisi valtavaa ponnistelua, hän veti tuolin esiin ja istui. Hänen silmänsä, aiemmin täynnä ylimielisyyttä, heijastivat nyt häpeän ja tunnistamisen sekoitusta. Mariana, hän aloitti, käyttäen hänen nimeään kunnioittavasti ensimmäistä kertaa. En todella tunnistanut sinua, mutta se ei ole mikään tekosyy. Totuus on, että hän epäröi selvästi epämukavalta tuntuen, mitä hän oli aikeissa myöntää. Totuus on, että en olisi kohdellut sinua eri tavalla, vaikka olisin tunnistanut. Ja se on anteeksi antamatonta. Jännittynyt hiljaisuus vallitsi pöydän yllä. Mariana ei odottanut niin suoraa myöntämistä. Viime vuosina, Risto jatkoi, minusta on tullut juuri sellainen ihminen, jota halveksin, kun olin vaikeuksissa. Ylimielinen, herkkävaistoton, käyttäen taloudellista valtaani väheksyäkseni muita. Hän katsoi Marianaa aidon katumuksen oloisena. Erityisesti niitä, joita pidin alempiarvoisina sosiaalisen asemansa vuoksi. Olli ja muut sijoittajat tarkkailivat tarkkaavaisesti, selvästi arvioiden uudelleen miehen, jonka kanssa he olivat juuri solmineet monimiljoonaisen sopimuksen. En pyydä sinua antamaan anteeksi, Risto lisäsi, vetäen kädellään harmaantuvia hiuksiaan hermostuneesti. Se, mitä tein tänä iltana ja luultavasti monta kertaa aiemmin, oli sietämätöntä. Mariana otti syvään henkeä, käsitellen noita odottamattomia sanoja. Osa hänestä halusi jatkaa suuttumustaan, säilyttää vihan, jota hän oli viljellyt niin kauan. Mutta toinen osa, sama joka oli nähnyt potentiaalia Ristossa 5 vuotta sitten, tunnisti vilpittömyyden hänen katumuksessaan. Me kaikki teemme virheitä, herra Risto, hän vastasi lopulta. Jotkut suurempia kuin toiset. Tärkeintä on tunnistaa ne ja pyrkiä korjaamaan ne. Kalle, joka oli pysynyt Marianan vierellä koko keskustelun ajan, puuttui asiaan ystävällisesti. Mariana, miksi et mene vaihtamaan univormuasi? Minä huolehdin asioista täällä. Hän nyökkäsi kiitollinen tilaisuudesta poistua ja palauttaa mielenrauhansa. Poistuessaan kohti pukuhuonetta, hän kuuli Riston kutsuvan hänen nimeään. Hän kääntyi kysyvästi. Voimmeko puhua myöhemmin? Yksityisesti. Hän pyysi äänessään ennennäkemätöntä haavoittuvuutta. Minulla on paljon sanottavaa ja kysyttävää. Mariana epäröi harkiten ehdotusta. Lopulta hän nyökkäsi kevyesti. Olen täällä sulkemiseen asti. Pukuhuoneessa, kaukana uteliailta katseilta,
Mariana antoi lopulta itsensä tuntea koko tuon yhteenoton emotionaalisen intensiteetin. Hänen kätensä tärisivät, kun hän yritti avata viinitahrattua paitaansa. Jenny astui sisään heti sen jälkeen, silmät pyöreinä hämmästyksestä. Hyvänen aika, Mariana. Koko ravintola puhu. Onko totta, että sinä pelastit tuon kamalan miehen yrityksen? Mariana hymyili heikosti. Se on pitkä tarina, Jenny. Ja sinä pidit sen salassa 2 vuotta. Palvelit häntä, kun hän kohteli sinua kuin roskaa. Meillä ei aina ole ylellisyyttä valita taistelujamme, Mariana vastasi, ottaen puhtaan univormun kaapista. Äitini tarvitsi lääkkeitä, minä tarvitsin tämän työn. Jenny halasi ystävänsä vaistomaisesti. Olet vahvin ihminen, jonka tunnen, tiesitkö? Mariana vastasi halaukseen, tuntien outoa sekoitusta, helpotusta ja ahdistusta. Salaisuuden paino oli poistettu, mutta mitä tulisi seuraavaksi? Mikä olisi Riston reaktio alkuperäisen shokin jälkeen? Hänen anteeksi pyyntönsä kuulosti vilpittömältä, mutta hänenlaisensa ihmiset harvoin muuttuivat todella. Kun hän oli vaihtanut univormun, Mariana otti syvään henkeä peilin edessä. Hänen kasvonsa näyttivät erilaisilta, luottavaisemmilta, päättäväisemmiltä. Jotain perustavanlaatuista oli muuttunut tuona iltana, eikä paluuta ollut. Päästyään takaisin saliin hän huomasi välittömästi, että ilmapiiri oli muuttunut. Risto ja sijoittajat olivat edelleen pöydässä, mutta keskustelu näytti vakavalta ja intensiiviseltä. Useat muut asiakkaat heittivät uteliaita katseita hänen suuntaansa, jotkut jopa nyökkäsivät huomaamattomasti tukea osoittain. Uutiset levisivät nopeasti sellaisissa suljetuissa ympäristöissä. Kalle lähestyi, kun hän jatkoi työtään muiden pöytien parissa. Oletko kunnossa? Hän kysyi aidosti huolestuneena. Olen, kiitos. Anteeksi, että aiheutin kohtauksen. Älä pyydä anteeksi, Kalle vastasi päättäväisesti. Se mies ansaitsi jokaisen sanan. Itse asiassa olen ylpeä sinusta. Harvoilla olisi rohkeutta tehdä mitä teit. Mariana hymyili kiitollinen tuesta. Mitä tapahtui sen jälkeen, kun lähdin? Sijoittajat Vantaalta olivat, sanotaan, harkitsemassa sopimusta uudelleen. Erityisesti vanhin Olli. Hän näytti melko järkyttyneeltä koko tilanteesta. En aikonut häiritä heidän liiketoimiaan, Mariana sanoi, huolestuneena. Ehkä se oli juuri sitä, mitä heidän piti nähdä, ennen kuin he luottavat miljoonia jonkun Risto-nimisen käsiin, Kalle huomautti viisaasti. Luonne merkitsee enemmän kuin talousluvut, loppujen lopuksi. Yön edetessä Mariana piti etäisyyttä Riston pöytään, palvellen muita asiakkaita tavallisella tehokkuudellaan ja kohteliaisuudellaan. Oli kuitenkin mahdotonta sivuuttaa Riston usein heittämiä katseita hänen suuntaansa, katseita, jotka eivät enää sisältäneet ylimielisyyttä tai halveksuntaa, vaan monimutkaista sekoitusta, häpeää, uteliaisuutta ja jotain, mikä näytti ihailulta. Noin 11 aikaan sijoittajat lopulta poistuivat. Mariana tarkkaili kaukaa, kun Risto jätti heidät ravintolan ovelle. Kaikkien kehonkieli osoitti ratkaismattoman jännitteen. Oliko 50 miljoonan euron sopimus vaarassa? Osa hänestä oli huolissaan tästä mahdollisuudesta kaikesta huolimatta. Kun viimeinen asiakas poistui ravintolasta ja henkilökunta alkoi siivota ja järjestellä seuraavaa päivää varten, Risto pysyi yksin pöydässään, mietiskellen konjakkilasia. Mariana lopetti tehtävänsä, laittoi illan tipit taskuunsa, huomattavasti tavallista suuremmat, muiden asiakkaiden solidaarisuuden osoitusten ansiosta, ja lopulta vastahakoisesti lähestyi häntä. Herra Risto, me suljemme. Hän nosti silmänsä kohdaten Marianan. Hetken kumpikaan ei puhunut. Heidän välillään oli 5 vuotta kertomattomia tarinoita, 5 vuotta, jotka olivat vieneet heidän elämänsä dramaattisesti eri suuntiin. Sanoit, että voisimme puhua, hän muistutti. Hänen äänestään puuttui tavallinen ylimielisyys. Mariana nyökkäsi vetäen tuolin esiin. Kyllä, sanoin. Risto pyöritti lasia sormiensa välissä mietiskellen. Mistä aloitamme? Alusta ehkä, Mariana ehdotti. Siitä päivästä, kun te astuitte minun toimistooni Nordea-pankissa epätoivoisena viimeisestä mahdollisuudesta. Ravintola oli nyt tyhjä. Henkilökunta lopetti siivouksen huomaamattomasti, heittäen uteliaita katseita pöytään, jossa Mariana ja Risto keskustelivat. Kalle oli sanonut kaikille, että he voivat olla niin kauan kuin tarvitsisivat, hiljainen tuki ele hänen työntekijälleen.
Muistan sen päivän, Risto aloitti, tuijottaen lasinsa sisältöä, kuin hän voisi nähdä menneisyyden heijastuvan siinä. Satoi paljon. Olin käynyt 5 eri pankissa ennen Nordeaa. 6, Mariana korjasi pehmeästi. Mainitsitte 6 kieltäytymistä ensimmäisen keskustelumme aikana. Risto nyökkäsi, yllättynyt hänen muistinsa tarkkuudesta. Olet oikeassa. 6. Ja jokaisessa niistä tuskin pääsin vastaanottoa pidemmälle. Kukaan ei halunnut tavata vararikkoon joutunutta liikemiestä, joka oli panostanut kaiken liian kunnianhimoisiin projekteihin sen hetkiseen taloudelliseen tilanteeseen. Mutta minä otin teidät vastaan. Kyllä, sinä otit vastaan. Risto lopulta nosti katseensa kohdatakseen hänet. Miksi? Kysymys leijui heidän välillään kuin jokin konkreettinen asia. Mariana harkitsi vastaustaan huolellisesti, koska näin alustavissa raporteissa jotain, mitä kukaan muu ei nähnyt. Teidän projektinne olivat visionäärisiä, ehkä liian edellä aikaansa, mutta perusolemukseltaan vankkoja. Ja keskustelumme aikana huomasin, että epätoivon takana oli loistava liike-elämän mieli. Risto pudisti päätään epäuskoisena. Vaaransitko urasi pelkän intuitiosi vuoksi epätoivoisesta tuntemattomasta? Se ei ollut vain intuitio, Mariana selvensi. Vietin 3 päivää analysoiden jokaista numeroa, jokaista ennustetta. Konsultoin kiinteistömarkkinoiden asiantuntijoita huomaamattomasti. Tein kotiläksyni ennen kuin puolustin teidän tapaustanne. Silti Risto painosti, jos se olisi mennyt pieleen. Jos se olisi mennyt pieleen, olisin luultavasti menettänyt työni aikaisemmin. Mariana täydensi olkapäitä kohauttaen. Mutta se ei mennyt pieleen, eikö vain? Todistitte, että olin oikeassa. Mietiskelevä hiljaisuus laskeutui heidän välilleen. Risto otti pienen kulauksen konjakkia, aivan kuin tarvitsisi alkoholia jatkaakseen vaikeaa keskustelua. Mitä tapahtui sen jälkeen? Hän kysyi lopulta. Miksi lähdit pankista? Miksi työskentelet tarjoilijana? Epäröinti viimeisen sanan edessä paljasti hänen nolostumisensa kaikista niistä kerroista, kun hän oli käyttänyt tuota ammattia loukkauksena. Mariana huokaisi syvään. Oli hänen vuoronsa kaivaa esiin tuskallisia muistoja. Vuosi teidän uudelleenjärjestelynne jälkeen pankissa tapahtui suuri uudelleenorganisointi. Leikkauksia, irtisanomisia, toimintojen keskittämistä. Virallisesti olin henkilöstövähennysten uhri. Epävirallisesti, hän piti tauon valiten sanansa. Epävirallisesti olin luonut voimakkaita vastustajia puolustaessani asiakkaita, kun käsky oli tiukentaa luottojen takaisinperintää. Teidän lainan hyväksyminen oli vain yksi useista tapauksista, joissa olin vastoin komitean konsensusta. Joten sinua rangaistiin rehellisyydestäsi, Risto päätteli äänessään ihailun sävyä. Haluan mieluummin ajatella, että olin uskollinen periaatteilleni, mutta kyllä, sillä oli seurauksia. Ja sitten Mariana hymyili surullisesti. Sitten tuli vaikea osa. Yritin muita pankkeja, muita rahoituslaitoksia, mutta CV:ssäni näytti olevan näkymätön leima. Kukaan ei sanonut sitä suoraan, mutta ovet yksinkertaisesti eivät avautuneet. Musta lista, Risto mutisi. Tunnen hyvin, miten se toimii. Samaan aikaan äidilläni todettiin pitkälle edennyt nivelreuma. Hoito oli ja on edelleen äärimmäisen kallista. Sairausvakuutus korvaa käynnit, mutta ei tehokkaimpia lääkkeitä. Tarvitsin työtä, mitä tahansa työtä, ja löysit tämän ravintolan. Kyllä, Kalle oli siunaus. Hän tajusi, että olin ylikoulutettu tähän asemaan, mutta antoi minulle silti mahdollisuuden. Hän jousti työajoistani, jotta voisin olla äitini mukana tapaamisissa. Hän oli inhimillisempi kuin yksikään pankinjohtaja, jolle työskentelin. Risto käsitti tiedon hiljaisuudessa, hänen kasvonsa heijastivat kasvavaa ymmärrystä tilanteen ironiasta. Nainen, jota hän kohteli niin halveksuvasti, ei ainoastaan ollut pelastanut hänen yritystään, vaan häntä oli rangaistu hänen rehellisyydestään, samalla kun hän menestyi Marianan ottaman riskin ansiosta. Ja koko tämän ajan sinä palvelit minua tässä ravintolassa sanomatta mitään, hän totesi ääni matalana. Sillä aikaa, kun minä kohtelin sinua sillä anteeksi antamattomalla tavalla. Mariana ei vastannut heti, mitä hän voisi sanoa. Että kaikki oli kunnossa, ei ollut. Että hän ei välittänyt, se olisi valhetta. Miksi et koskaan etsinyt minua? Risto kysyi yhtäkkiä, kun menetit työsi. Miksi et ottanut yhteyttä?
Olisin voinut auttaa. Se oli kysymys, jonka Mariana oli kysynyt itseltään monta kertaa. Ylpeys ehkä, hän myönsi lopulta, tai ehkä koska tunsin, että jos et tunnistanut minua tai muistanut minua oma-aloitteisesti, ei olisi kannattanut nöyryyttää itseäni pyytämällä apua. Sanat osuivat Ristoon kuin fyysinen isku. Hän sulki silmänsä hetkeksi, käsitellen totuuden vaikutusta. Minä muutuin menestyksen jälkeen, hän tunnusti, ääni lähes kuiskaus. Ensimmäisinä vuosina yrityksen elpymisen jälkeen säilytin vielä nöyryyden, joka tuli melkein konkurssista. Muistin vielä, miltä tuntui olla pohjalla anellen mahdollisuutta. Mutta sitten miljoonat alkoivat lisääntyä, projektit voittivat palkintoja, ovet avautuivat, ja sinusta tuli juuri sellainen henkilö, jota halveksit, kun olit vaikeuksissa. Mariana täydensi toistaen sanat, jotka hän oli sanonut aikaisemmin. Täsmälleen. Risto joi loput konjakista yhdellä kulauksella, aivan kuin etsisi rohkeutta. Tiedätkö, mikä on kaikkein ironisinta? Tämä uusi projekti Tähtitorninmäellä, josta juuri neuvottelin Ollin ja muiden kanssa, se perustuu suurelta osin siihen alkuperäiseen projektiin, jota sinä puolustit 5 vuotta sitten. Mariana kohotti kulmiaan, yllättynyt. Todellako? Kyllä. Kestävän kehityksen konseptit, älykkäät asunnot, integrointi ympäristöön, kaikki se oli alkuperäisissä projekteissa, joita sinä analysoit ja puolustit, kun kukaan muu ei uskonut niihin. Vasta nyt markkinat ovat valmiita niihin. Pieni hymy ilmestyi Marianan huulille. Joten olin todella oikeassa teistä, vain liian aikaisin. Kuten aina olit. Risto epäröi, sitten jatkoi näkyvällä vaivalla. Mariana, tiedän, etten ansaitse anteeksi antoasi. Se, mitä tein tänään ja monta kertaa aiemmin, oli anteeksi antamatonta. Mutta haluaisin yrittää korjata jollain tavalla aiheuttamani vahingon. Mariana kallisti päätään varovaisena. Mitä teillä on mielessä? Ensinnäkin haluan sinun tietävän, että Olli ja muut sijoittajat asettivat ehdoksi sopimuksen jatkamiselle merkittäviä muutoksia yrityksen johtamisessa. Erityisesti hän yskäisi, selvästi epämukavalta tuntuen. He ehdottivat, itse asiassa vaativat, että palkkaisin jonkun, jolla on vahva eettinen tunne valvomaan projektia. Jonkun, joka voisi varmistaa, että yrityksen arvot eivät katoa voiton tavoittelussa. Ja itse mä haluaisin tarjota tuon aseman sinulle. Risto-yhtiöt, nimisen rakennusyhtiön johtava varatoimitusjohtaja, keskittyen uuteen Tähti-Torninmäki-projektiin. Mariana tunsi lattian vetäytyneen jalkojensa alta. Tarjous oli niin odottamaton, niin epätodellinen, että hetken hän epäili kuulleensa oikein. Haluatko minun työskentelevän teille? Ei, Mariana, Risto korjasi katsoen häntä suoraan silmiin. Haluan sinun työskentelevän minun kanssani, kumppanina ei alaisena. Teidän taloudellinen tietämyksenne, teidän rehellisyytenne ja teidän visio on juuri sitä, mitä me tarvitsemme tasapainottaaksemme minun liiallisen tuloshakuisuuden. Mariana ei voinut pidättää lyhyttä naurua. Teidän liiallinen tuloshakuisuutenne, näinkö te kutsutte ylimielisyyttä ja muiden halveksuntaa? Ristolla oli sen verran säädyllisyyttä, että hän näytti häpeävältä. Yritä muuttua, Mariana. Tänään oli raju herääminen, mutta tarpeellinen. Kun näin sinut siellä seisomassa kertomassa tarinamme, tajusin millaiseksi hirviöksi olin muuttunut. Ihmiset eivät muutu yhdessä yössä, Risto. Eivät muutu, hän myöntyi. Mutta heidän on aloitettava jossain vaiheessa, ja mä pyydän sinua antamaan minulle mahdollisuuden todistaa, että voin olla erilainen. Että voin palata takaisin siihen mieheen, joka ansaitsi luottamuksesi 5 vuotta sitten. Mariana tutki miehen kasvoja edessään. Ylimielisyys oli kadonnut, korvautuen haavoittuvuudella, jota hän ei ollut koskaan nähnyt hänessä. Olisiko se aitoa vai vain toinen neuvottelutaktiikka? Paljon? Hän kysyi suoraan. Anteeksi? David, kuinka paljon tarjoatte tästä asemasta? Risto näytti yllättynyt kysymyksen asiallisuudesta, mutta vastasi nopeasti. 30 000 euroa kuukaudessa plus osuus projektin tuloksista, yrityksen auto, premium-sairausvakuutus, joka kattaa kaikki äitinne hoidot, mukaan lukien tuontilääkkeet, ja täysi autonomia toteuttaa eettisiä ja sosiaalisen vastuun ohjelmia yrityksessä. Se oli houkutteleva tarjous, enemmän kuin houkutteleva. Se edusti paitsi taloudellista turvaa Marialle
ja hänen äidilleen myös mahdollisuutta palata alalle, johon hän oli kouluttautunut johtavassa asemassa. Entä jos se ei toimi? Hän kysyi. Jos persoonallisuutemme törmäävät, jos te palaatte vanhoihin tapoihin ensimmäisessä erimielisyydessä. 2 vuoden sopimus, ilman mahdollisuutta irtisanomiseen ilman pätevää syytä, Risto ehdotti välittömästi. Ja merkittävä korvauslauseke, jos päätätte lähteä todistettujen eettisten syiden vuoksi. Marjana ei voinut olla vaikuttumatta vastauksen nopeudesta ja johdonmukaisuudesta. Hän oli todella ajatellut sitä, kun Marjana oli vaihtamassa univormuaan. Puhutte todella vakavasti, hän totesi, enemmän itselleen kuin hänelle. En ole koskaan ollut näin vakavissani koko elämässäni. Risto ojensi kätensä pöydän yli, ele tasa-arvoisuudesta, joka oli jyrkässä ristiriidassa voimadynamiikan kanssa, joka oli aina luonnehtinut heidän aiempaa vuorovaikutustaan. Mitä sanotte, Marjana Virtanen? Suostutteko antamaan minulle toisen mahdollisuuden, aivan kuten annoitte ensimmäisen 5 vuotta sitten? Marjana katsoi ojennettua kättä, tietoisena siitä, että hänen päätöksensä muuttaisi hänen elämänsä kulun täysin. Osa hänestä halusi kieltäytyä periaatteesta, näyttääkseen, ettei kaikkea voi ostaa rahalla, mutta toinen osa, se käytännöllinen osa, se osa, joka ajatteli hänen äitiään ja heidän todellisia tarpeitaan, tunnisti edessään olevan poikkeuksellisen tilaisuuden. Lisäksi tilanteessa oli jotain outoa runollisuutta. 5 vuotta sitten hän oli antanut Ristolle mahdollisuuden, jota kukaan muu ei olisi antanut. Nyt Risto tarjosi saman hänelle. Minulla on yksi ehto, hän sanoi lopulta. Mitä vain, haluan, että perustatte kunnioituksen ja arvokkuuden ohjelman kaikille yrityksen työntekijöille. Johtajista siivoushenkilökuntaan. Nollatoleranssi sellaiselle käyttäytymiselle kuin mitä näin tänään. Risto nyökkäsi epäröimättä. Se on ensimmäinen aloite, jonka toteutamme yhdessä. Ja haluan, että tulette henkilökohtaisesti tähän ravintolaan huomenna lounasaikaan, kun se on täynnä, ja pyydätte julkisesti anteeksi Kallelta ja koko henkilökunnalta tämänpäiväisestä käytöksestänne. Tämä sai Riston nielemään. Julkinen nöyryytys oli selvästi jotain, johon hän ei ollut tottunut, mutta hetken epäröinnin jälkeen hän suostui. Teen sen. Sitten Marjana lopulta ojensi kätensä ja puristi hänen kättään. Luulen, että meillä on sopimus, herra Risto. Kättely sinetöi paljon enemmän kuin työsopimuksen. Se oli uusi alku. Toinen mahdollisuus molemmille. Kun heidän kätensä erkanivat, jotain oli perustavanlaatuisesti muuttunut heidän välisessään dynamiikassa. Kuinka paljon aikaa tarvitset lähteäksesi ravintolasta? Risto kysyi jo ajatellen käytännön asioita. Marjana hymyili ajatellen Kallea ja kuinka hyvä hän oli ollut hänelle vaikeina aikoina. 2 viikkoa vähintään. Minun on annettava hänelle aikaa löytää ja kouluttaa minun seuraajani. En jätä häntä pulaan kaiken sen jälkeen, mitä hän on tehnyt minulle. Risto nyökkäsi, vaikuttuneena hänen uskollisuudestaan. Totta kai. Käytämme sen ajan valmistautuaksemme saapumiseesi. Haluat tutustua yritykseen, tiimiin, käynnissä oleviin projekteihin. Entä ne Vantaan sijoittajat? Eivätkö he todella asettaneet sopimuksen ehdoksi minun palkkaamistani? Olli käytännössä vaati sitä, Risto vahvisti. Kun lähdit vaihtamaan univormua, hän antoi minulle uhkavaatimuksen. Joko minä osoitan todellista muutosta yrityksen kulttuurissa, aloittain epäoikeudenmukaisuuden korjaamisesta sinua kohtaan, tai sopimus peruutetaan. Marjana ei voinut olla hymyilemättä. Pidän teidän Ollistanne. Hän on iloinen kuullessaan, että hyväksyit. Itse asiassa hän ehdotti, että johtaisit neuvotteluja heidän kanssaan suoraan tästä eteenpäin. Sanoi, että hän mieluummin asioi jonkun kanssa, jolla on luonnetta ja arvokkuutta, hänen omilla sanoillaan. Yö oli edennyt ja työntekijät olivat jo lopettaneet siivouksen. Kalle lähestyi huomaamattomasti. Tarvitsetteko jotain muuta? Voin jättää avaimet sinulle, Marjana, jotta voitte sulkea. Ei tarvitse, Kalle, hän vastasi nousten ylös. Olemme valmiit. Ja minulla on jotain tärkeää kerrottavaa sinulle huomenna. Risto nousi myös ojentain kätensä Kallelle. Kiitos kärsivällisyydestänne tänään, herra Kalle. Ja haluan teidän tietävän, että palaan huomenna pyytääkseni anteeksi muodollisesti teiltä ja teidän henkilökunnaltanne käytöksestäni. Kalle puristi ojennettua kättä huomattavalla epäröinnillä. Se olisi sopivaa.
Kun he poistuivat ravintolasta, Helsingin yö otti heidät vastaan raikkaalla tuulella. Mariana hengitti syvään tuntien vuosien painon hitaasti poistuvan hänen harteidensa päältä. Tulevaisuus, joka oli aiemmin tuntunut pitkältä ja tasaiselta vaikeuksien tieltä, tarjosi nyt odottamattomia käännöksiä ja uusia mahdollisuuksia. Kuinka aiot mennä kotiin? Risto kysyi, huomaten, että kello oli jo yli keskiyön tässä bussilla. Viimeinen menee 15 minuutin päästä pääkadulta. Risto näytti aidosti järkyttyneeltä. Bussilla. Tähän aikaan. Mariana hymyili hänen reaktiolleen. Tervetuloa todellisuuteen, herra Risto. Todellisuuteen, jonka teidän työntekijänne kohtaavat joka päivä. Hän näytti käsittelevän tietoa, kuin se olisi ilmoitus. Minun kuljettajani odottaa. Voin viedä sinut kotiin. Hetken Mariana harkitsi kieltäytymistä periaatteesta, mutta hän oli väsynyt. Yö oli ollut emotionaalisesti uuvuttava ja hänen äitinsä olisi varmasti huolissaan myöhästymisestä. Kiitos, otan kyydin. Heidän kävellessään kohti ylellistä autoa, joka oli pysäköity muutaman metrin päähän, Risto kysyi kysymyksen, joka selvästi vaivasi häntä. Luuletko, että ihmiset todella voivat muuttua, Mariana? Vai vain teeskentelemmekö muuttuvamme, kun olosuhteet pakottavat meidät? Mariana mietti vastaustaan huolellisesti. Luulen, että todellinen muutos alkaa, kun näemme itsemme muiden silmin. Kun tunnemme tekojemme vaikutuksen, se on vaikeaa ja vie aikaa, mutta se on mahdollista. Ja uskotko, että minä voin muuttua? Hän katsoi häntä vakavasti. Uskoin, että voitte pelastaa yrityksenne, kun se oli konkurssissa. Uskon, että voitte pelastaa myös luonteenne, mutta todisteet ovat teidän teoissanne lähikuukausina, eivät tämän illan sanoissa. Risto nyökkäsi, hyväksyen implisiittisen haasteen noissa sanoissa. Kun kuljettaja avasi heille oven autoon, Mariana katsoi Helsingin tähtitaivasta, tuntien, että jotain perustavanlaatuista oli muuttunut maailmankaikkeudessa. Ei ainoastaan hänen elämässään, vaan kaikkien niiden elämässä, joita tuon poikkeuksellisen illan tapahtumat olivat koskettaneet. Edessä avautuva tie olisi haastava, täynnä mukautuksia ja oppimista, mutta ensimmäistä kertaa pitkään aikaan Mariana Virtanen tunsi kulkevansa oikeaan suuntaan, tuulen puhaltaessa hänen puolestaan. Seuraavat 2 viikkoa kuluivat pyörteessä Marianan elämässä. Päivisin hän jatkoi ravintolassa, kouluttaen Jenniä ottamaan hänen paikkansa, kun taas iltaisin ja vapaapäivinä hän vieraili Risto-yhtiöissä tutustumassa tulevaan työpaikkaansa ja käynnissä oleviin projekteihin. Kuten luvattu, Risto ilmestyi ravintolaan heti seuraavana päivänä, lounasaikaan kun paikka oli täynnä. Hän pyysi nöyrästi anteeksi Kallelta ja koko henkilökunnalta julkisesti käytöksestään. Ele, joka oli selvästi vaikea miehelle, joka oli tottunut kunnioitukseen, ei jäänyt huomaamatta vakioasiakkailta, jotka kommentoivat tapausta päivien ajan. En olisi koskaan uskonut näkeväni Ristoa pyytämässä anteeksi keneltäkään, Kalle kommentoi myöhemmin yhä hämmästyneenä. Sinä todella sait aikaan muutoksen hänessä, Mariana. Hän hymyili varovaisesti. Katsotaan, kestääkö se. Todelliset muutokset vievät aikaa. Uutinen hänen palkkaamisestaan Risto-yhtiöiden varatoimitusjohtajaksi levisi nopeasti Helsingin liike-elämän piireissä. Ravintolan asiakkaat, saatuaan selville, että huomaamaton ja tehokas tarjoilija oli itse asiassa lahjakas johtaja, joka oli ottamassa vastaan johtajan paikan, alkoivat kohdella häntä sekoituksella uteliaisuutta ja uutta kunnioitusta. Kotona äiti Virtasen reaktio oli yhdistelmä puhdasta iloa ja äidillistä huolta. Se on upea tilaisuus, tyttäreni, hän sanoi, pitäen Marianan käsiä omissaan, sormet hieman nivelreuman vääristäminä. Mutta tämä mies kohteli sinua niin huonosti. Oletko varma, että voit luottaa häneen? Mariana istui äitinsä viereen pienen asunnon sohvalla. En ole varma mistään, äiti, mutta sopimus, jonka hän tarjosi, antaa minulle turvaa. Ja rehellisesti sanottuna, luulen, että näin jotain aitoa hänessä eilen illalla, todellisen halun muuttua. Ihmiset muuttuvat vain, kun tuska pysyä sellaisenaan on suurempi kuin tuska muuttua. Äiti Virtanen filosofoi, hänen 62 vuoden viisaus heijastui yksinkertaisissa sanoissa. Ehkä sinä aiheutit tarpeeksi tuskaa hänen ylpeyteensä aloittaaksesi tuon muutoksen. Näiden 2 viikon aikana Mariana jakoi aikansa 2 maailman välillä, jotka nyt muodostivat hänen elämänsä.
Ravintolassa hän hyvästeli vähitellen kollegoja ja asiakkaita, joista oli tullut eräänlainen perhe. Risto-yhtiöissä hän aloitti uusien suhteiden rakentamisen. Nyt johtajana siirtyminen ei ollut ilman haasteita. Jotkut yrityksen vanhemmat johtajat katsoivat epäilevästi tuntemattoman yhtäkkistä nousua. Juorut levisivät käytävillä. Hän on Riston rakastaja. Hänellä on jotain likaisia salaisuuksia hänestä. Hän on täällä vain miellyttääkseen sijoittajia. Mariana kohtasi kuiskaukset samalla arvokkuudella, jolla hän oli kohdannut Riston provokaatiot 2 vuoden ajan. Kokouksissa hän osoitti teknistä tietämystä ja strategista näkemystä, jotka nopeasti hiljensivät skeptikot. Yksilökohtaisessa vuorovaikutuksessa hän kohteli kaikkia samalla kunnioituksella, riippumatta hierarkkisesta asemasta. Risto puolestaan näytti olevan aidosti sitoutunut omaan muuttumiseensa. Kokouksissa, joihin he osallistuivat yhdessä, Mariana huomasi, kuinka hän nyt kuunteli enemmän ja keskeytti vähemmän. Kuinka hän kiitti ihmisiä heidän panoksestaan. Kuinka hän näytti oppivan uudelleen peruskäyttäytymisen kunnioituksen, joka oli haudattu vuosien ylimielisyyden alle. Tietenkin oli takapakkeja. Eräässä erityisen jännittyneessä kokouksessa toimittajien kanssa Mariana näki vanhan Riston ilmestyvän lyhyesti, kohdellen nuorempaa insinööriä alentuvasti. Myöhemmin yksityisesti hän kohtasi hänet. Huomasitko, miten puhuit Timolle tänään? Risto näytti aidosti yllättyneeltä. Miten niin? Taisi tylet saateli, tuolla ylemmyyden sävyllä. Tavalla, jolla sivuutit hänen huolensa aikataulusta, kuin se olisi typeryyttä. Risto kurtisti kulmiaan mietiskellen. Hetken kuluttua hänen kasvonsa valaistuivat tunnistamisesta. Olet oikeassa. En edes huomannut tekeväni sitä. Siinä on ongelma, Risto. Käytösmallit ovat niin syvällä, ettet edes huomaa. Sen sijaan, että hän olisi puolustautunut, kuten Mariana odotti, hän nyökkäsi mietteliäästi. Miten voin muuttaa jotain, jota en edes huomaa tekeväni? Tietoisuus on ensimmäinen askel, hän vastasi, ja olla avoin kuulemaan, kun joku huomauttaa siitä, kuten teet nyt. Hän katsoi häntä ilmeellä, jossa sekoittui ihailua ja kiitollisuutta. Kiitos, että kerroit. Pyydän anteeksi Timolta huomenna. Pienet hetket, kuten tämä, vahvistivat Marialle, että hänen päätöksensä hyväksyä tehtävä oli ollut oikea. Ei ainoastaan ammatillisen tilaisuuden vuoksi, vaan myös mahdollisuuden vuoksi katalysoida todellista muutosta miehessä, joka asemansa ja vaikutusvaltansa vuoksi vaikutti satojen ihmisten elämään. Viimeisenä aamunaan Kalles ravintolassa Mariana saapui aikaisemmin kuin tavallisesti. Nouseva aurinko heijastui järven vesiin, luoden värien spektaakkelin, jonka hän halusi tallentaa muistiinsa. 2 vuoden ajan tuo näkymä oli ollut jatkuva hänen elämässään, muistutus kauneudesta vaikeuksien keskellä. Kalle löysi hänet mietiskelemästä maisemaa vielä tyhjän ravintolan ikkunoista. Tulet ikäväkseni. Mariana, hän sanoi asettuen hänen viereensä. Tämä paikka ei ole sama ilman sinua. Hän hymyili liikuttuneena. Minäkin tulen kaipaamaan tätä. Sinua, tiimiä, jopa joitakin asiakkaita. Mutta et pöytien tarjoilua luulen, Kalle vitsaili. Rehellisesti, en aio valehdella, olen innoissani päästä takaisin alalleni, mutta nämä 2 vuotta opettivat minulle oppitunteja, joita mikään MBA ei voisi opettaa. Hän kääntyi kohdatakseen hänet. Opin arvokkuudesta, Kalle, arvojen säilyttämisestä vaikeimmissakin tilanteissa, ja siitä minä olen suurelta osin kiitollinen sinulle ja sille, miten johdat tätä paikkaa. Kallen silmät kostuivat hieman. No nyt sinulla on tilaisuus luoda sama ympäristö paljon suuremmassa yrityksessä. Vaikuttaa paljon useampiin ihmisiin. Sitä aion tehdä, Mariana vahvisti päättäväisesti. Päivä kului tunteiden sekoituksessa. Kollegat toivat pieniä jäähyväislahjoja. Vakioasiakkaat jättivät anteliaita tippejä, mukana lappuja, joissa toivotettiin menestystä. Jenni vuorotteli kyynelten ja innostuksen välillä Marianan lähdön mukana tulleesta ylennyksestä. Työpäivän päätteeksi tiimi kokoontui maljaan. Kalle nosti lasin kuohuviiniä Mariana Virtaselle, joka opetti meille, että väliaikaiset olosuhteet eivät määritä sitä, keitä olemme, että ystävällisyys ja pätevyys voivat elää rinnakkain, ja että oikeus joskus vain kestää hieman pidempään tulla perille. Seurasi aplodeja ja halauksia. Mariana tunsi itsensä ympäröidyksi kiitollisuuden aallolla noita ihmisiä kohtaan,
jotka olivat olleet hänen turvasatamansa vaikeimpina aikoina. Seuraavana aamuna Mariana heräsi ennen herätyskelloa. Hän valitsi huolellisesti tummansinisen puvun, jonka oli ostanut erityisesti tilaisuutta varten, yhden harvoista ylellisyyksistä, jotka hän oli itselleen sallinut viime viikkoina. Katsoessaan itseään peilistä, hän näki paitsi johtajan, joka oli ottamassa johtavan tehtävän, myös tarjoilijan, joka oli palvellut pöytiä arvokkaasti, pankkipäällikön, joka oli vaarantanut uransa uskomalla johonkin, omistautuneen tyttären, joka tekisi mitä tahansa äitinsä puolesta. Kaikki nämä puolet muodostivat sen, kuka hän oli. Yksikään niistä ei ollut tärkeämpi tai määrittelevämpi kuin toinen. Äiti Virtanen odotti häntä keittiössä tuoreen kahvin ja herkullisten karjalanpiirakoiden kanssa, pieni juhla suurelle tilaisuudelle. Olet kaunis, tyttäreni, hän sanoi ilmeisellä ylpeydellä. Näyttää siltä, että tämä asema odotti sinua jo. Mariana hymyili auttaen äitiään istumaan. Uudet lääkkeet, jotka he nyt pystyivät ostamaan Risto-yhtiöiden tarjoaman premium-sairausvakuutuksen ansiosta, alkoivat jo näkyä tuloksissa. Äiti Virtasen liikkeet olivat vähemmän kivuliaita, hänen energiansa elinvoimaisempi. Hermostunut, vanhempi nainen kysyi tarkkaillen tytärtään tarkasti. Vähän, Mariana myönsi, se on valtava vastuu. Ja kaikki tarkkailevat minua, odottaen nähdäkseen, olenko todella pätevä vai olenko siellä vain symbolisena eleenä. Näytät heille, äiti Virtanen vakuutti vakuuttavasti, aivan kuten näytit Ristolle. Yrityksen lähettämä kuljettaja saapui täsmällisesti, Klo 7:30. Toinen mukautus, jota Mariana yhä kummasteli, joku hakemassa hänet kotoa, avaamassa oven autoon, kutsumassa häntä tohtoriksi. Täysin uusi elämä oli edessä. Saapuessaan Risto-yhtiöiden pääkonttoriin, vaikuttavaan rakennukseen Helsingin finanssikeskuksessa, Risto otti Marianan vastaan aulassa. Hän näytti erilaiselta, jotenkin kevyemmältä, aivan kuin ylimielisyyden paino, jota hän oli aina kantanut, olisi poistettu osittain. Valmis suureen päivään. Hän kysyi ojentain kätensä. Synnyin valmiiksi, Mariana vastasi luottavaisin mielin, joka yllätti heidät molemmat. Päivä alkoi yleisellä kokouksella, jossa Risto esitteli Marianan muodollisesti koko yritykselle. Hänen puheensa oli yllättävän vilpitön. Jotkut teistä saattavat kysyä, miksi Mariana Virtanen on ottamassa näin tärkeän varatoimitusjohtajan tehtävän. Annan selittää, koska hän ansaitsee sen, koska hänen lahjakkuutensa ja rehellisyytensä ovat juuri sitä, mitä me tarvitsemme, ja koska 5 vuotta sitten, kun kukaan ei uskonut tähän yritykseen mukaan lukien monet tässä huoneessa, hän uskoi. Sitten hän kertoi lyhyesti tarinan siitä, kuinka Mariana pankkipäällikkönä oli pelastanut Risto-yhtiöt konkurssilta. Hän ei maininnut ravintolaepisodia, mutta teki kaikille selväksi, että kiitollisuuden velka oli hänellä Marialle, ei päinvastoin. Kokouksen jälkeen Mariana johdatettiin hänen uuteen toimistonsa avaraan valoisaan näköalalla Töölönlahdelle. Hienostunut puinen pöytä oli keskellä, hänen nimensä kaiverrettu kultaiselle kilvelle oven viereen. Mariana Virtanen, johtava varatoimitusjohtaja. Mitä pidät? Risto kysyi tarkkaillen hänen omaksumistaan ympäristöä. Se on, Mariana etsi oikeaa sanaa, epätodellista. Hän nauroi pehmeästi. Tottuu siihen. Kuulut tähän paikkaan, Mariana. Olet aina kuulunut. Ensimmäiset viikot tehtävässä olivat intensiivisiä. Mariana syventyi Tähtitorninmäki asuinhankeprojektiin, tarkistaen jokaisen yksityiskohdan, taloudellisista näkökohdista, ympäristö- ja sosiaalisiin vaikutuksiin. Kuten luvattu, hänellä oli todellinen autonomia, eikä hän epäröinyt kyseenalaistaa päätöksiä tai ehdottaa muutoksia tarvittaessa. Kaikkein yllättävintä oli Riston vastaanottavuus näihin puuttumisiin. Mies, joka aiemmin reagoi ärsytyksellä mihin tahansa kyseenalaistamiseen, näytti nyt arvostavan erilaisia näkökulmia. Eräässä erityisen kiivaassa kokouksessa, ulkomaisen ja kotimaisen materiaalien käytöstä, tiimi tarkkaili hämmästyneenä, kun Risto, kuultuaan Marianan argumentit kestävästä kehityksestä ja paikallisesta kehityksestä, sanoi yksinkertaisesti, olet oikeassa, tarkistetaan tämä päätös. Olli ja muut Vantaan sijoittajat vierailivat yrityksessä kuukausi Marianan aloittamisen jälkeen. Dynamiikan muutos oli ilmeinen kaikille. Olli erityisesti,
Ei piilotellut hyväksyntäänsä nähdessään Marianan johtavan esityksiä ja Riston kuuntelevan tarkkaavaisesti hänen ehdotuksiaan. Tein oikean valinnan vaatimalla sinun palkkaamistasi, Olli kommentoi yksityisessä lounaassa Marianan kanssa. Toit enemmän kuin teknistä pätevyyttä Risto-yhtiöille. Toit sielun. Olen vain tekemässä työni, hän vastasi vaatimattomasti. Ei Mariana, sinä määrittelet uudelleen, mitä johtaminen tarkoittaa tässä maassa. Näytät, että rehellisyys ja menestys eivät sulje pois toisiaan. Kommentti jäi hänen mieleensä päiviksi, kaikuessa hänen mielessään työskennellessään. Olisiko todella mahdollista muuttaa koko yrityskulttuuri? Muuttaa ihmisten mentaliteetti, jotka olivat vuosien ajan toimineet logiikalla, että päämäärä pyhittää keinot. Vastaus alkoi ilmetä pienissä yksityiskohdissa. Siinä, miten nuoremmat työntekijät tunsivat nyt olonsa mukavaksi ilmaista ideoita kokouksissa. Sosiaalisen vastuun ohjelmassa, jonka Mariana toteutti, ohjaten 2% Tähtitorninmäki-projektin voitoista yhteisöaloitteisiin ympäröivällä alueella. Uudessa rekrytointipolitiikassa, joka priorisoi monimuotoisuutta ja osallisuutta, ja ehkä kaikkein merkittävimmin Riston jatkuvassa kehityksessä. Mies, joka aiemmin käytti valtaansa nöyryyttääkseen, näytti nyt löytävän tyydytystä toisten nostamisesta. Johtaja, joka mittasi arvoaan pelolla, jota hän inspiroi, pyrki nyt inspiroimaan kunnioituksen kautta. 3 kuukautta sen jälkeen, kun Mariana aloitti tehtävässä hallituksen kokouksessa, jossa Tähtitorninmäki-asuinhanke sai lopullisen hyväksynnän rakentamisen aloittamiselle, Risto yllätti kaikki odottamattomalla ilmoituksella. Haluaisin ilmoittaa, että nimeämme uudelleen projektin, hän sanoi, katsoen suoraan Marianaa. Tästä päivästä eteenpäin se tunnetaan nimellä Uuden horisontin asunnot, kuului kuiskausta yllätyksestä. Ristoman brändi oli aina ollut läsnä kaikissa yrityksen projekteissa. Miksi? Kysyi yksi hallituksen jäsen selvästi hämmentyneenä. Risto hymyili, aito hymy, jota hän harvoin näytti yritysympäristöissä. Koska tämä projekti edustaa uutta horisonttia yritykselle, asiakkaillemme ja minulle henkilökohtaisesti. Hän piti merkityksellisen tauon, ja koska sen suunnitteli joku, joka näki mahdollisuuksia, kun kaikki muut näkivät vain epäonnistumisen. Katseet kääntyivät Marianaan, joka tunsi lämmön nousevan kasvoilleen. Riston ele oli enemmän kuin yrityssymboliikka. Se oli julkinen tunnustus hänen panoksestaan, ei ainoastaan nyt vaan 5 vuotta sitten, kun kaikki alkoi tuona iltana palatessaan kotiin, ei enää pieneen Lauttasaaren asuntoon, vaan tilavaan kattohuoneistoon, johon hän oli muuttanut äitinsä kanssa. Mariana mietiskeli valaistua kaupunkia parvekkeelta. Helsinki levisi hänen edessään, valomeri, joka sykki elämää ja mahdollisuuksia. Äiti Virtanen liittyi hänen seuraansa, tuoden 2 kuppia teetä. Mitä mietit, tyttäreni? Näytät olevan kaukana. Mariana hymyili ottaen lämpimän kupin. Ajattelen, kuinka elämä kiertää ympyrää, äiti. Kuinka joskus meidän on menetettävä kaikki löytääksemme todellisen arvomme. Vanhempi nainen nyökkäsi viisaasti, ja kuinka joidenkin ihmisten on nöyryytettävä itseään löytääkseen inhimillisyytensä. He molemmat tiesivät, että hän viittasi Ristoon. Mariana otti kulauksen teetä, pohtien miehen muutosta, joka oli muuttunut hänen pahimman vastustajansa kumppaniksi. Luuletko, että hän todella on muuttunut? Äiti Virtanen kysyi, aina oivaltava. Mariana mietti kysymystä huolellisesti. Luulen, että hän on muuttumassa. Se on prosessi, ei tapahtuma. Tulee takapakkeja epäilyksiä. Hän piti tauon etsien oikeita sanoja. Mutta näin jotain hänen silmissään tänään, kun hän ilmoitti projektin uudesta nimestä. Jotain, joka kertoo minulle, että muutos on todellinen. No, sinulla on aina ollut hyvä vaisto ihmisten suhteen, äiti kommentoi rakastavalla hymyllä. Se oli se vaisto, joka toi meidät tähän. Mariana halasi äitiään kiitollisena siitä, että hän oli hänen vierellään tällä poikkeuksellisella matkalla. Yhdessä he mietiskelivät Helsingin horisonttia, kaupunkia, joka aivan kuten he, oli aina uudistumassa, aina löytämässä kauneutta ja mahdollisuuksia jopa vaikeimmissakin haasteissa. Tulevaisuus, kaikilla epävarmuuksillaan ja lupauksillaan, levisi heidän edessään kuin uusi horisontti, täynnä mahdollisuuksia. Vuosi oli kulunut siitä kohtalokkaasta illasta Kalles ravintolassa. Syksy oli palannut Helsinkiin.
maalaten puiden latvat kullan ja punaisen sävyillä. Tähtitorninmäellä Uuden horisontin asunnot kohosi majesteettisena sinistä taivasta vasten, sen tyylikkäät ja kestävät linjat mullistivat kaupungin horisontin. Mariana pysäköi autonsa sen ravintolan eteen, joka oli ollut hänen työpaikkansa 2 vuotta. Hän näytti nyt erilaiselta hiukset lyhyemmässä, johtajan leikkauksessa, joka sopi hyvin räätälöityihin pukuihin, jotka olivat nyt osa hänen päivittäistä vaatekaappiaan. Mutta jotain olennaista oli pysynyt samana, arvokkuus ja ystävällisyys hänen katseessaan. Kalle otti hänet vastaan sisäänkäynnillä lämpimällä halauksella. Onpa sinua hyvä nähdä, Mariana, vai pitäisikö minun sanoa tohtori Virtanen, Helsingin puhutuin johtaja? Hän nauroi kävellen hänen mukanaan pöytään, joka oli varattu näköalalla järvelle. Oli kilti, ei totoria. Olen edelleen vain Mariana. Vain Mariana, joka muutti yhden suurimmista rakennusyhtiöistä valtiossa ja on tämän kuukauden Talous and Business-lehden kannessa, Kalle kiusasi, vetäen tuolia hänelle. Näin jutun. Nainen, joka inhimillisti kiinteistömarkkinat. Hyvin vaikuttavaa. Mariana istui hymyillen hieman vaivautuneesti. Yllättävä maine teki hänet yhä epämukavaksi. Viime kuukausina hänestä oli tullut eräänlainen julkis liike-elämän piireissä, ei ainoastaan hänen asemansa vuoksi, vaan myös hänen nousunsa inspiroivan tarinan vuoksi. Miten ravintolalla menee? Hän kysyi vaihtaen puheenaihetta, paremminkin kuin koskaan. Se ilta... No, siitä tuli eräänlainen urbaani legenda. Ravintola, jossa tarjoilija kohtasi miljonäärin ja tuli johtajaksi. Meillä on nyt varauksia viikkoja etukäteen. Mariana pudisti päätään huvittuneena. Olen iloinen, että ainakin paikka hyötyi draamasta. Ja miten Jenni voi? Onko hän sopeutunut hyvin paikkaani? Hän tekee loistavaa työtä. Hänellä on oma tyylinsä tietysti, mutta asiakkaat rakastavat häntä. Hän kysyy sinun perään aina. Ikään kuin vastauksena nimensä mainitsemiseen, Jenni ilmestyi, yhä yllään salinjohtajan univormu, joka oli kuulunut Marialle. Mariana, hän huudahti, halaten ystävänsä, minulla on ollut sinua ikävä. Muutaman minuutin ajan he keskustelivat innokkaasti. Jenni jakoi juoruja vakioasiakkaista ja Mariana kertoi tarinoita hänen uudesta yrityselämästään. Oli lohdullista nähdä, että dramaattisista muutoksista huolimatta jotkut yhteydet pysyivät ennallaan. Kun Jenni poistui palvellakseen muita asiakkaita, Kalle otti vakavamman ilmeen. Ja miten työskentely Riston kanssa sujuu? Onko hänen muuttumisensa todella aito vai vain show sijoittajille? Se oli kysymys, jonka Mariana oli kohdannut usein viimeisen vuoden aikana. Monet epäilivät, että Riston käytöksen muutos voisi olla kestävää pitkällä aikavälillä. Se on todellista, hän vastasi vakuuttavasti. Ei täydellistä, ei valmista, mutta todellista. Hänellä on edelleen hetkiä, jolloin vanha Risto nousee esiin erityisesti paineen alla, mutta ero on siinä, että nyt hän tunnistaa nämä hetket, pyytää anteeksi ja pyrkii aktiivisesti parantamaan itseään. Kalle näytti tyytyväiseltä vastaukseen. Ja miltä tuntuu työskennellä rinnakkain jonkun kanssa, joka kerran nöyryytti sinut julkisesti? Mariana mietti hetken, yllättävän korjaavalta, meille molemmille. On jotain syvällisesti muuttavaa nähdä jonkun kohtaavan omat demoninsa, tunnustavan virheensä ja työskentelevän korjatakseen ne, erityisesti jonkun, jolla oli kerran niin paljon valtaa ja ylimielisyyttä. Keskustelu keskeytyi Riston saapumiseen. Aina täsmällinen, hän käveli ravintolan läpi itsevarmuudella, jota ei enää sekoitettu ylimielisyyteen. Hän tervehti tarjoilijoita ja muita työntekijöitä nimeltä, tapa, jonka hän oli kehittänyt viimeisen vuoden aikana. Kalle. On ilo nähdä teidät uudelleen, hän sanoi, ojentaen kätensä ravintolan omistajalle. Kättely miesten välillä, aiemmin muodollinen ja jännittynyt, tuntui nyt aidosti ystävälliseltä. Ilo on minun. Risto, te kaksi yhdessä tuotte aina hyviä uutisia Kalles ravintolaan. Risto hymyili istuen pöydän ääreen. Toivottavasti. Mariana ei halunnut kertoa minulle, miksi hän painosti niin paljon tätä lounasta. Sanoi vain, että se oli tärkeää. Mariana odotti, että Kalle poistui ennen kuin vastasi, koska tänään on tasan vuosi. Risto nyökkäsi hitaasti, ymmärtäen välittömästi viittauksen, vuosi siitä illasta, joka muutti kaiken,
Tuntuu sopivalta juhlia täällä, missä se alkoi. Lisäksi hän lisäsi, avaten laukkunsa ja ottaen esiin tyylikkään kansion, minulla on jotain jaettavaa kanssasi. Risto kohotti kulmiaan, uteliaana. 3. vuosineljänneksen tulokset. Olemme jo tarkistaneet ne eilen. Ei, jotain merkityksellisempää. Hän liukui kansion pöydän yli. Sisäisen tyytyväisyyskyselyn tulokset. Risto avasi kansion, hänen silmänsä kävivät nopeasti läpi kaavioita ja taulukoita. Kun hän luki, hänen ilmeensä siirtyi uteliaisuudesta yllätykseen ja sitten syvempään tunteeseen. Tämä on poikkeuksellista, hän mutisi lopulta. Numerot olivat yksiselitteisiä, työntekijöiden tyytyväisyys oli hypännyt 47%, 89% vain vuodessa. Häirintäilmoitukset olivat pudonneet lähes nollaan. Henkilöstön vaihtuvuus oli vähentynyt dramaattisesti. Merkityksellisempää oli, että 93% työntekijöistä ilmoitti tuntevansa itsensä kunnioitetuiksi ammattilaisina ja ihmisinä yrityksessä. Muistatko ehdoni hyväksyessäni tehtävän? Mariana kysyi. Kunnioituksen ja arvokkuuden ohjelma kaikille työntekijöille. Risto nyökkäsi yhä käsittelemässä tietoja. Totta kai. Nämä ovat tulokset. Ei ainoastaan lukuja paperilla, vaan muuttuneita elämiä. Ihmisiä, jotka nyt menevät töihin ilman pelkoa, jotka tuntevat itsensä arvostetuiksi, jotka voivat antaa parhaat ideansa, koska he eivät pelkää nöyryytystä. Ja kaikki tämä vain vuodessa, Risto totesi, sulkien kansion melkein kunnioittavasti. Kyllä, Mariana vahvisti, mutta vaikuttavin osa ei ole luvuissa. Mikä voisi olla vaikuttavampaa? Se, että muutos alkoi huipulta, sinusta. Hän nojautui hieman pöydän yli. Johtajat määrittelevät kulttuurit, Risto. Kun toimitusjohtaja kohtelee ihmisiä halveksuvasti, se leviää koko organisaatioon. Kun hän osoittaa aitoa kunnioitusta, se leviää myös. Risto otti kulauksen vettä selvästi liikuttuneena. En koskaan kuvitellut. En koskaan ajatellut tekojeni vaikutusta tällä tavalla. Kohtelin ihmisiä huonosti, koska saatoin. Koska kukaan ei estänyt minua. Koska ajattelin, että se osoitti valtaa. Ja nyt ymmärrän, että todellinen valta tulee toisten nostamisesta, ei heidän vähentämisestään. Hän pudisti päätään, yhä ihmeissään muutoksesta. Se tuntuu niin itsestään selvältä nyt. Miten en voinut nähdä sitä niin kauan? Etuoikeus sokaisee, Mariana vastasi yksinkertaisesti, ja valta vääristää meidän havaintojamme. Lounas jatkui keskusteluilla liiketoiminnasta ja tulevista projekteista. Uuden horisontin asunnot oli ollut vain alku. Kestävä ja sosiaalisesti vastuullinen lähestymistapa, jonka Mariana oli toteuttanut, mullisti paitsi Risto-yhtiöt, myös inspiroi muutoksia koko kiinteistöalalla. Samaiset kilpailijat, jotka pilkkasivat meidän turhia sosiaalisia huoliamme, juoksevat nyt matkimaan meidän ohjelmiamme, Risto kommentoi, nauttien lohifileestä. Hauskaa, miten taloudellinen menestys muuttaa ihmisten käsitystä siitä, mikä on tarpeellista. Se johtuu siitä, että olemme osoittaneet, että etiikka ja voitto eivät sulje toisiaan pois, Mariana vastasi. Itse asiassa yhä useammat kuluttajat ja sijoittajat vaativat yrityksiä, jotka toimivat inhimillisten arvojen mukaisesti. Keskustellessaan Mariana ei voinut olla pohtimatta sitä poikkeuksellista matkaa, joka oli tuonut heidät tähän. Vuosi sitten he olivat diametraalisesti vastakkaisissa asemissa, hän mahtava liikemies, hän nöyryytetty tarjoilija. Nyt he istuivat liikekumppaneina, yhteistyökumppaneina, ehkä jopa ystävinä, yhdistettynä yhteiseen muutoksen tarkoitukseen. Jälkiruoka saapui, tuotuna Jennin toimesta, salaa hymyillen talon puolesta, hän ilmoitti. Kalle vaati. Se oli hienostunut suklaakakku punaviinikastikkeella, hienovarainen, mutta yksiselitteinen viittaus tapahtumaan, joka oli käynnistänyt kaiken. Risto tajusi välittömästi symboliikan ja nauroi. Teidän pomollanne on mielenkiintoinen huumorintaju. Entinen pomo, Mariana korjasi hymyillen. Ja kyllä, on aina ollut. Kahvin jälkeen Risto yllätti Marianan pienellä paketilla. Syntymäpäivälahja, hän selitti. Vuosi siitä, kun muutit minun elämäni ja satojen ihmisten elämän yrityksessä. Uteliaana Mariana avasi paketin ja löysi pienen hopeisen kilven, jossa oli kaiverruskepaikka Mariana Virtaselle.
joka opetti minulle, että todellista menestystä ei mitata sillä, kuinka korkealle me nousemme, vaan sillä, kuinka monta ihmistä me nostamme mukanamme matkalla. Ikuisella kiitollisuudella, Risto V. Mariana tunsi silmiensä kostuvan. Ele, yksinkertainen, mutta syvästi merkityksellinen, symbolisoi paljon enemmän kuin vuoden ammatillista kumppanuutta. Se edusti aitoa ihmisellistä muutosta. Kiitos, hän sanoi yksinkertaisesti, laittaen kilven varovasti syrjään. Kiitos minun puolestani, Risto vastasi. Siitä, että uskoit 2 kertaa minun kykyyni olla parempi. Kerran, kun yritykseni oli konkurssissa, ja toisen kerran, kun luonteeni oli. Poistuessaan ravintolasta he pysähtyivät hetkeksi ihailemaan Töölönlahtea sen veden välkehtien syksyn auringon alla. Mariana muisti, kuinka monta kertaa hän oli mietiskellyt samaa näkymää palvellessaan pöytiä, haaveillen erilaisesta tulevaisuudesta. Tiedätkö, mitä opin viimeisen vuoden aikana? Risto kysyi tarkkaillen horisonttia. Mitä? Että arvokkuutta ei voi ostaa, myydä tai ottaa pois. Se voidaan vain tunnustaa tai kieltää. Hän kääntyi kohdatakseen hänet. Sinä et koskaan menettänyt omaasi, vaikka yritin vähentää sitä. Ja se enemmän kuin mikään muu näytti minulle, että olin menettänyt omani edes huomaamatta sitä. Mariana hymyili, liikuttuneena pohdinnan syvyydestä. Ja nyt? Nyt me jatkamme rakentamista. Emme ainoastaan rakennuksia, vaan yritystä, jossa ihmiset voivat kasvaa menettämättä inhimillisyyttään. Perintöä, joka menee betonin ja lasin yli. Heidän kävellessään kohti omia autojaan, Mariana ajatteli kaikkia niitä ihmisiä, joiden elämään tuon ravintolaillan tapahtumat olivat vaikuttaneet. Risto-yhtiöiden työntekijät, jotka nyt työskentelivät inhimillisemmässä ympäristössä, hänen äitinsä, joka sai asianmukaista lääketieteellistä hoitoa, Kalle ja ravintolan henkilökunta, todistajat muutokselle, jota monet pitivät mahdottomana, ja tietysti hän itse, tarjoilijasta johtavaksi varatoimitusjohtajaksi, nöyryytetyksi tulemisesta, muutoksen tekijäksi. Poikkeuksellinen matka, joka oli alkanut rohkealla teolla, rohkeudella puolustaa omaa arvokkuuttaan, kun kaikki näytti olevan menetetty. Nähdään huomenna kokouksessa uusien sijoittajien kanssa. Risto kysyi heidän hyvästellessään. Olen siellä, Mariana vahvisti. Ja Risto, kiitos kilvestä. Se merkitsee paljon. Hän hymyili, aito hymy, joka ei enää sisältänyt jälkiä entisestä ylimielisyydestä. Se on vain pieni symboli mittaamattomasta velasta. Riston poistuessa Mariana jäi vielä hetkeksi mietiskelemään Töölönlahtea. Tie tähän asti ei ollut helppo. Oli ollut hetkiä, jolloin hän epäili, oliko Riston muutos aito, hetkiä, jolloin vastuiden paino tuntui musertavalta. Mutta oli jotain syvästi palkitsevaa nähdä hänen työnsä tulos, ei ainoastaan uuden horisontin, asuntojen vaikuttavissa numeroissa tai yrityksen ennätysvoitoissa, vaan muuttuneissa elämissä, uudelleen määritellyissä kulttuureissa, mahdollisuuksissa, jotka avautuivat niin monille ihmisille. Helsingin horisontissa aurinko aloitti vähitellen laskunsa, maalaten taivaan oranssin ja pinkin sävyillä. Mariana hymyili itselleen. Hän oli juuri siellä, missä hänen piti olla, ei siksi, että kohtalo oli niin määrännyt, vaan koska hänellä oli rohkeutta nousta ylös ja vaatia paikkansa maailmassa. Ja sillä hetkellä, tarkkaillen kaupunkia, jota hän rakasti, levittäytyvän hänen edessään kuin äärettömien mahdollisuuksien kartta, Mariana Virtanen tiesi varmasti. Todellinen arvokkuus ei ole koskaan asemissa, joita meillä on, tai titteleissä, joita meillä on, vaan tavassa, jolla me kohtelemme toisia ja itseämme matkan varrella. Uusi horisontti avautui hänen edessään, ja hän oli valmis tutkimaan sitä, yksi askel kerrallaan, nostaen muita samalla kun hän kulki omaa tietään. Loppupuheenvuoro, hyvät kuuntelijat, toivomme, että Marianan ja Riston tarina on koskettanut sydämiänne. Kuinka monta kertaa elämässä olemme kohdanneet tilanteita, joissa meidän arvokkuutemme testataan? Kuinka monta kertaa meillä on tilaisuus muuttaa paitsi omia elämiämme, myös niiden elämää, jotka ovat ympärillämme? Jos tämä kertomus herätti tunteita teissä, älkää pitäkö sitä tunnetta vain itsellänne. Jakakaa se yhteisöllemme klikkaamalla tykkää-painiketta juuri alapuolella. Tilaa kanavamme, jotta et missaa seuraavia inspiroivia tarinoitamme, jotka kuten tämäkin tutkivat ihmisen kokemuksen syvyyksiä. Meillä on erityinen soittolista
täynnä selviytymisen ja muutoksen tarinoita, odottamassa sinua näytön vasemmassa kulmassa. Ja älä unohda jättää kommentteihin, oletko koskaan todistanut tai elänyt yhtä vaikuttavan henkilökohtaisen muutoksen tilanteen kuin tämä. Sinun tarinasi voi olla inspiraatio, jota joku tarvitsee tänään. Nähdään seuraavalla tunteellisella matkallamme yhdessä.